Nyt kuviin astelee sitten Ukrainan joukkue, joka ei eilen tuossa nauhaohjelmassa onnistunut täysin, joten tiukkaa keskittymistä vaaditaan heitä nyt tätä keilavanne ohjelmaa varten. Siellä mielenkiintoinen asetelma, sormiin pujotettu nuo keilat. Ja musiikkina Vogue ja ohjelman koreografiassakin tämä on otettu huomioon, kuten tästä alusta heti huomaatte. Hyvin lähti alkuasennosta keilat oikeille kohdille. Siellä yksi keilan tiputus yhden askeleen sinne perään otettiin, joten siitä puolen pisteen vähennys. Siinä vaikea kiinniotto jalkaan tuonne pyörivään. Näitä tanssiaskelsarjoja ei joitain harjoiteltu ihan ammatti Voguing tanssinopettajan johdolla. Hyvin tulevat vaihdot kiinni ukrainalaisilla. Hieno tämä loppu heillä. Ja tämä on ohjelma, joka on ollut heillä jo edellisellä kaudella. Ja se kyllä mielestäni nyt näkyi tässä suorituksessa. Selvästi paljon varmempi oli Ukrainan ote tässä ohjelmassa. Kyllä, ja mielestäni tämä koreografiateema kantoi hyvin alusta loppuun asti ja tytöt esittivät tämän Voguing-teemaisen ohjelman hienosti. Ja siellä myös joukkueen valmentaja, moninkertainen maailmanmestari Irina Derjukina, tämä tummatukkainen lady tässä taustalla. Hänen oma äidensä Albina valmensi hänet maailmanmestariksi ja nyt Irina jatkaa valmentajana. 17.05 ja 33.150. Ukraina menee neljänneksi.